Tervetuloa tänne urheilukilpailijan aatelistokilpailuun, missä 100 metrin juoksu on juuri alkamassa ja Suomen lupaus, tässä ei käytetä nimiä ollenkaan, vaan tää on tämmönen niinku, aakkosilla puhutaan näistä kilpailijoista, eli kilpailija A on kilpailija B vieressä ja kilpailija C on siinä ja kilpailija D. Ja nyt kilpailija A siinä rapii nenänsä vähän, onko mikä lie sitten kutittaa varmaan joku hikivalu, ehkä kuuma ilmahan täällä on siis 47 astetta varjossa, pakkasta ja lämmintä ja kaikkea. Ja nyt sehän on sillä tavalla tämä menee tämä konsepti, että 70 parasta näistä huippu-urheilijoista menee jatkoon ja loput siitä karsiutuu sitten pois. Ja nythän on sillä tavalla, että tässä on 10 eri maasta urheilijoita mukana ja jokainen heistä juoksee tässä tai hiihtää tai itse asiassa laji on mikä vaan, että se saa tehdä ihan minkä pääsee, että liikkuu eteenpäin tai jollain tavalla vaan niin kuin näin, mutta laji on vapaa. Mutta se on, että mitä ei saa heittää, mutta pitää vaan juosta tai kävellä tai soutaa tai jotain. Ja sitten se, että sääntönä myös se, että moottorikäyttöistä ajoneuvoa ei saa käyttää, vaan pitää pelkästään lihasvoimalla liikkua. Ja nyt pamaus hetken päästä. Lähettäjä valmistautuu nostaa pyssyn ilmaan. Nyt hän ei saa laukaistua sitä ollenkaan, siinä on jotain hämminkiä viittoille järjestäjille. Ne tuovat toisen aseen. No niin, nyt toi toisen aseen, nyt hän. Ja siinä lähtivät Suomi, Ruotsi, Norja, Tanska, Itä-Hisiktan ja kaikki muut. Ja Suomi ottaa heti alussa mahtavan johdon. Suomi johtaa ja toisena on Ruotsi, kolmantena Venäjä, neljäntenä 17 numeroa liian pienissä kengissä hiihtävä Utsuperskalainen ja anteeksi, alkaa yskittää, koska tämä on jännittävä, kiihoittava tilanne. Suomi on edelleen noususta ja maali alkaa hämöttää. Itse asiassa on jo ihan siinä kintalla, mutta mitä ihmettä järjestäjät tekevät, ne siirtävät maalia kilometrin verran eteenpäin. Nyt on tosi jännä, vaikka nyt suomalaista kyllä koijetaan. Mitä ihmettä, nyt suomalainen jatkaa hiihtoa, hän juoksee. Suomalainen jatkaa. Toiselta on jäänyt jo 2 kilometriä taaksepäin, ei voi olla mahdollista, koska tämä on kilometrin matka vaan, mutta periaatteessa kuitenkin. Ja nyt kuitenkin on siinä tavalla, että suomalainen on edelleen johdossa. Ja nyt alkaa tämä kilometrin päässä oleva maaliviiva häämättä ja suomalainen kurottautuu maaliviiva kohti, mutta mitä ihmettä taas se siirretään. Ei voi olla totta. Suomalaiselta siirretään jälleen maaliviiva kauemmaksi, vaikka luvattiin, että se on siinä. Ja nyt tapahtuu kyllä, nyt ei tämä kyllä enää voi olla mahdollista. Tämmöistä touhua on merkillistä touhua. Voi ihan herranen aika.